Minä olen Seppo Haapamäki ja mä oon täällä Senion Energian tietohallintopäällikkö. Vastaan siis koko konsernin IT:stä. Senion Energia tarjoaa Senion alueelle energiahuoltoa lämmön, sähkön ja vesihuollon myötä. No Opsekista oleva mielikuva mulla on semmoinen, että se on nuorekas, innovatiivinen, se pystyy aika nopeasti joustaa ja liikkumaan. Meidän yhteistyö on alkanut noin 5 vuotta sitten ja se pitää sisällänsä oikeastaan meidän tapauksessa kaiken, mitä IT nyt voi kuulua. Eli me jaetaan näitä hommia siten, että siinä voi olla service desk-hommaa, joskus me jopa siivotaan tuolla lattiaa, joskus me vedetään johtoa, sitten me joskus johdetaan. Eli kaikkea mahdollista, mitä tässä nyt IT:ssä voi olla. Me ollaan tämmöisiä sekatyömiehiä käytännössä tässä yrityksessä. Meidän arki on muuttunut tässä yhteistyössä sillä, että mä pystyn luottamaan siihen, että homma tapahtuu, etenee, mun ei tarvitse katsoa perää, pystytään itsenäiseen työhön. No, en mä tiedä, että osaanko mä edes puhua lisäarvosta. Mä pidän sitä niin kuin semmoisena, se on vähän tämmöinen niin kuin parisuhde, että ei pitäisi pitää itsestäänselvyytenä, mutta se on kuitenkin se luottamus ja yhteistyö niin syvä, että se on mun mielestä niin kuin jo enemmän kuin 100 jänistä, jos niin voi sanoa.